Hei, olen Rami Ratvio, työskentelen yliopiston lehtorina Yliopistopedagogiikan keskus Hypessä ja Kestävyystieteen instituutti Helsusissa. Tänään aiheena on strateginen ajattelu ja toimijuus. Erilaisten muutosten hallinta ja suunnittelu on arkea yhä useammassa asiantuntijatehtävässä. Strategiat, toimintasuunnitelmat, tietoperustainen päätöksenteko, politiikkasuositukset sekä toiminnan esteet ja ajurit vaikuttavat organisaatioiden toimintaan. Globaaleihin kestävyyskriiseihin sopeutuminen ja niiden ehkäiseminen, kuten kiihtyvän lajikadon, ilmastonmuutoksen tai ylikulutuksen hillitseminen tai epätasa-arvon vähentäminen, vaativat systeemitason muutoksia talouteen, energian ja ravinnon tuotantoon, kaupunkiseutujen kehitykseen ja hyvinvoinnin ja luonnonjärjestelmien turvaamiseen. Ongelmien ratkaisussa tarvitaan sekä eri alojen asiantuntijoiden panosta että ihan jokaisen meistä ajattelutavoissa ja toiminnassa tapahtuvia muutoksia. Strategisella ajattelulla ja toimijuudella viitataan henkilön kykyyn toimia jonkin asian edistämiseksi ja mieltää itsensä aktiiviseksi toimijaksi, jonka toiminnalla tai toimimattomuudella on konkreettisia seurauksia ja jolla on mahdollisuuksia vaikuttaa. Strategisen ajattelun tai toimintakompetenssin käsite on yleistynyt esimerkiksi ympäristökasvatuksen ja kestävyyskasvatuksen tutkimuksessa, jossa on tarkasteltu mahdollisuuksia kouluttaa kestävän kehityksen puolesta toimivia ihmisiä. Lähestymistapa on sovellettu myös esimerkiksi luonnontiedekasvatuksessa, demokratiakasvatuksessa ja innovaatiokasvatuksessa. Ihminen, jolla on kykyä strategiseen ajatteluun esimerkiksi kestävyyskysymysten osalta, kykenee ja haluaa osallistua prosesseihin, jotka tähtäävät kestävyysongelmien ratkaisemiseen. Hän osaa myös arvioida ja suunnitella ratkaisuihin liittyviä prosesseja sekä osallistua niitä koskevaan päätöksentekoon. Tämä voi tarkoittaa esimerkiksi kestävyyttä tukevien erilaisten kokeilujen, interventioiden, siirtymien tai muutoksen suunnittelua ja toteutusta. Nämä taidot liittyvät keskeisesti toimijuuteen, jolla viitataan kykyyn tarkoitukselliseen toimintaan. Keskeistä on siis opiskelijoiden tietoisuus omista päätöksistään ja toimistaan. Miten tukea opetuksessa näitä taitoja? Miten me voimme opetuksessa vahvistaa opiskelijoiden tietoja hänen toimintamahdollisuuksistaan, taitoa ja halua toimia asian puolesta sekä uskoa omiin toiminta- ja vaikutusmahdollisuuksiinsa? Kirjallisuudessa on tunnistettu erilaisia edellytyksiä opetukselle, joka vahvistaa opiskelijoiden strategista ajattelua ja toimijuutta. Tyypillistä on opetuksen toiminta- ja ratkaisukeskeisyys. Ratkottavat haasteet voivat olla autenttisia ja sijoittua myös luokkatilojen ulkopuolelle ja ratketa erilaisten sidosryhmien kanssa yhteistyössä. Tärkeänä koettujen asioiden puolesta toimiminen voi voimaannuttaa ja vahvistaa omaa toimijuutta. Opiskelijoiden toiminnalla voi olla myös konkreettisia näkyviä vaikutuksia. Esimerkiksi opiskelijoiden saamia tuloksia voidaan hyödyntää näkyvällä tavalla. Keskeistä on myös yhteistoiminnallisuus ja yhteisöllinen toiminta sekä osallisuus, esimerkiksi niin, että opiskelijat ottavat osaa päätöksentekoon, eli suunnittelevat, toteuttavat ja arvioivat toimintaansa. Opetuksessa tulisi myös huomioida ratkottavien kysymysten herättämät tunteet, niiden vaikutukset opiskelijoihin ja tunteiden käsittely. Tässä voi olla apuna esimerkiksi taide- tai draamapedagogiikan menetelmät. Yhteisöllisyyden rakentumista voidaan tukea erilaisten ryhmäyttävien aktiviteettien avulla. Opetusmenetelminä voidaan hyödyntää esimerkiksi haasteperustaista tai ongelmalähtöistä oppimista, yhteistoiminnallista tai projektioppimista tai tieteiden välistä ryhmäopetusta. Esimerkiksi projektioppimisessa opiskelijat käynnistävät autenttisen projektin suunnittelun ja asettavat siihen liittyvät tavoitteet,
keräävät taustatietoa tutkittavasta ongelmasta, pohtivat, miten arvioivat omaa toimintaansa sekä keräävät aineistoa ja resursseja projektin toteuttamiseen. Työ voi tapahtua monitieteisissä tiimeissä yhdessä sidosryhmien kanssa. Projektin toteuttamisen jälkeen tiimit esittelevät projektinsa, reflektoivat prosessia ja sen onnistumista sekä pohtivat jatkokehittämismahdollisuuksia. Erilaisten kehittämiskokeilujen suunnitteluun ja toteuttamiseen opiskelijat voivat hyödyntää esimerkiksi kehittämistutkimuksen ja muotoiluajattelun menetelmiä. Kokeilujen suunnitteluun voidaan hyödyntää Canvasta, eli taulukon muotoon rakennettua suunnittelutyökalua. Kehittäminen voi tapahtua useassa syklissä, jossa opiskelijat keräävät palautetta ja jalostavat ratkaisuaan uuden tiedon valossa. Esimerkiksi kestävyysmurroksen edistämiseen tarvitaan myös monia muita asiantuntijataitoja. Kestävyyskysymykset ovat monimutkaisia, niiden taustalla olevien prosessien ja ilmiöiden jäsentämiseen tarvitaan kriittistä ja systeemistä ajattelua. Kestävyyteen ja vastuullisuuteen liittyvien arvojen ja periaatteiden huomioimiseen ja määrittelyyn tarvitaan kykyä arvojen ja eettisyyden ajatteluun. Tulevaisuusajattelua tarvitaan vaihtoehtoisten tulevaisuuksien tarkasteluun ja toivottavien tulevaisuuksien visiointiin yhdessä arvojen ja eettisyyden ajattelun taitojen kanssa. Strategista ajattelua ja toimijuutta tarvitaan kestävyyssiirtymien suunnitteluun ja toteutukseen oikealla hetkellä, mutta tämä vaatii myös tieteenalat ylittävää yhteistyötä, missä tarvitaan vuorovaikutus- ja yhteistyötaitoja. Meidän kaikkien tulisi pohtia, minkälaisia toimintamahdollisuuksia meillä on esimerkiksi kestävyyden ja vastuullisuuden edistämiseen. Miten me voimme tukea kestävyysmurrosta yhteiskunnassa, tapahtuisi sitten tieteen ja teknologian, hallinnon, talouden ja rahoituksen työkaluin tai meidän henkilökohtaisessa elämässä ja erilaisissa yhteisöissä, joissa toimimme ja joiden jäseniä olemme. Nämä painotukset ovat nopeasti voimistuneet myös reaktiona globaalien ympäristöliikkeiden, kuten Elokapinan tai Fridays for Futurein myötä. Monet opiskelijat oppivat myös kestävyystaitoja, kuten strategista ajattelua tai vaikkapa tulevaisuusajattelua aktivisteina yhteiskunnallisissa ja ympäristöliikkeissä. Myös yliopistojen tulee olla planetaarisissa rajoissa tapahtuvan kehityksen suunnannäyttäjiä ja aktiivisia tulevaisuuden rakentajia. Opetus ja akateemiset asiantuntijataidot voivat tarjota hyvän vipuvarren kestävyyden ja vastuullisuuden tavoitteiden edistämiseen.